Ja kolmoseksi Tuomela Leif Alfa Romeo 1750 GTV. Kakkonen Ollila Tarmo Ford Escort Cosworth 3.0 pinto 16 V2 veto. No vähän. En tiedä mitä hajot, mutta sen näkee. Ja voittaja, Liplander Jukka, Honda Civic. Kyllä. Kiitos. Seuraavaksi seniorit, kolmanneksi on itse ajanut Ari Yldeeni. On se kova sälli. Toiseksi sarjassa ajoi itseensä Jukka Liplenderi. Aika selvällä pisteerolla voitti seniorikategoria Tarmo Ollila. Taas saa korjata tämänkin kisan jälkeen.